Tervetuloa kuuntelemaan luentoa farmakogenetiikasta. Tämä luento on suunnattu terveydenhuollon ammattilaisille, mutta pyrin käyttämään semmoista terminologiaa, että tämä myöskin muille avautuu ja on ymmärrettävä esitys. Kuten kaikki tietävät, sama annos ei sovi kaikille. Tämä on tosiasia, joka on tunnettu vuosikymmenet, ja kun lääkärit määräävät lääkkeitä potilaalle, niin yleinen ohje on se, että jos tulee ongelmia, niin ota yhteyttä lääkäriin. Tämä ongelma on hyväksytty näihin päiviin saakka, koska meillä ei ollut mitään työkaluja siihen, miten tämän ongelman kanssa pystyy elämään. Lääkehän poistuu kahta kautta, eli munuaisten kautta ja maksan kautta. Munuaisfunktioita voidaan mitata helpolla verikokeella, mutta maksalle ei ole vastaavaa verikoetta ollut. Sen takia, että maksa on kokoelma, satoja eri ainevaltareittejä, ja niitä yksi verikoe ei kerro. Jos mennään näistä ongelman yleisyyteen, niin tässä kuvataan tätä tilannetta. Normaali farmakafennikan eli lääkeoppaan ohje sopii näille vihreille potilaille. Suuri enemmistö saa normaalilla annoksella normaalin hyvän lääkevasteen. Mutta lähes joka aineella meillä on potilaita, jotka saa sivuvaikutuksia, eli usein se annos on liian suuri, ja sitten voi olla semmoisia potilaita, joissa lääke ei tehoa, eli annos on liian pieni. Ja näitä lääkeaineita, joihin tämmöinen ongelma liittyy, on ihmislääkkeistä noin 7%. Ne on kuitenkin yleisiä lääkkeitä, jos me lasketaan sitten reseptejä, eli lääkärin määräämiä lääkemääräyksiä potilaille. Lähes joka 5. on semmoinen resepti. Jos potilaan tämä farmakogenomiikka tunnettaisiin, niin potilaan lääkityksen annosta voitaisiin ehkä paremmin räätälöidä. Sen takia on aika oletettavaa, että tämän hyödyntäminen lähitulevaisuudessa lisääntyy huomattavasti. Lääkehoidon turvallisuudesta on paljon tutkimuksia, ja Pohjoismaissa useammassakin maassa on todettu tämmöisiä lukuja. Noin 9,5% kaikista terveydenhuollon suorista kustannuksista liittyy lääkehoidon komplikaatioiden suoriin hoitokustannuksiin. Ja jos lasketaan Suomessa henkeä kohti, se on noin 320 € vuodessa. Meillä on myöskin THL:n tilastoja, joiden mukaan 10% väestöstä käyttää noin 80% terveydenhuollon palveluista. Nämä suurkuluttajat, joita Suomessa on noin 500 000, niin jos heille tulee lääkekomplikaatioita samassa suhteessa kuin muuta hoidon tarvetta, niin silloin heidän vuosittainen lääkekomplikaatio-hoitokustannus on keskimäärin 2600 € per potilas. Eli puhutaan suurista summista. Suuri osa lääkeongelmista liittyy tilanteisiin, joissa potilas on saanut oikean lääkkeen oikealla annoksella oikeaan sairauteen, ja se potilaan vaste lääkkeelle on ollut sitten jollain tavalla poikkeava. Nyt pitää muistaa, näissä luvuissa on myöskin semmoisia vakavia lääkehoitoja, niin kuin syövän sytostaattihoidot, jossa tavallaan aika tappavaa sairautta hoidetaan aika tappavilla lääkkeilläkin, ja silloin se hyväksytään se komplikaatio, mutta valtavan suuri osa liittyy aika tavallisiin lääkkeisiin, missä ei ole syövästä kysymys, on kivunhoitoa, verenkiertolääkkeitä, neurologisia lääkkeitä, psykiatrian valmisteita, joilla on tämä sama ongelma. Sitten jos mennään miettimään, minkä takia tämä on vasta nyt, niin geenitietohan on, sen analysoimisen hinta on pudonnut vasta viime vuosina tosi dramaattisesti. Bill Clintonin hallituksen aikana First Genome-projekti laskettiin, että sen hinta oli $3 miljardia, eli ensimmäisen ihmisen genomin määrittäminen. Ja sen jälkeen tässä kuvaa tämä vihreä käyrä koko genomin kartoituksen hintaa. Ja vielä vuonna 2007, eli 10 vuotta sitten, se maksoi $10 miljoonaa. Eli ei voitu olettaakaan, että tätä tulisi kliiniseen käyttöön, ei potilastyöhön näin nopeasti. Sen takia suuri osa meidän lääkärikunnastakin, jotka on nyt 40-vuotiaita, ovat olleet lääkärikunnassa tuohon aikaan, ja genomiikasta oli suhteellisen vähän opetusta. Ja tämä on suuri haaste omaksua uutta tietoa työelämässä, kun paljon uutta tietoa tulee, ja sen takia edelleenkin lääkärikunnassakin tämä asia on huonosti tunnettu. Nyt kun se genomitiedon hinta on pudonnut tänne alle 1000, ja tämmöinen farmakogenominen paneeli vielä aika paljon alle senkin, niin farmakogenomiikan tutkimus on päässyt vauhtiin. Tässä on PubMedista, eli lääketieteen tiedeartikkelien tietokannasta, otettu tämmöinen
haku, että miten paljon farmakogenetiikka ja farmakogenomiikka-tutkimuksia on tehty vuosittain. Ja samalla kun genomimääritysten hinta on laskenut, niin tutkimusmäärät on lisääntynyt ja tieto asiasta on lisääntynyt hurjaa vauhtia. Tämä farmakogenomiikka ei periaatteessa ole uusi asia lääkäreille. Tässä on tutkimus vuodelta 2012 Amerikan lääkäreiden tiedosta asiasta. Ja tosiaan lähes kaikki lääkärit uskovat ja tietävät, että genetiikalla eli perinnöllisillä tekijöillä on vaikutusta lääkehoidon onnistumiseen ja annosteluun. Mutta saman tutkimuksen mukaan vain noin 10% tunsi tietävänsä riittävästi farmakogenomiikan testaamisesta ja hyödyntämisestä. Ja tämä on oikeastaan se syy, minkä takia Abomix muun muassa on lähtenyt tätä asiaa edistämään ja tuottamaan tietokantoja ja koulutusta lääkäreille, että tämä tärkeä asia saataisiin potilastyöhön vähän vauhdikkaammin. Tilanne on ehkä Suomessa hyvin samantyyppinen kuin Amerikassa vuonna 2012. No, tässä on yhden kollegan kertomus potilaasta, joka oli hyvin valveutunut. Häneltä oli kysytty tämä klassinen kysymys, onko sinulla lääkeallergioita. Ja potilas sanoi, että ei minulla lääkeallergioita ole, mutta olen CYP2D6 hidas metaboloija. Ja lähes kaikilla lääkäreillä menee tässä kohtaa sormi suuhun, mikä ihme tämä on. Mutta potilas on oikeastaan aika hyvin oivaltanut se asia, että CYP2D6 metabolianopeus on ihan samantapainen ominaisuus kuin allergia, joka pitää osata ottaa huomioon, kun potilaan lääkettä määrätään. Ja myöhemmin selviää, että mitä se tarkoittaa. Panakot eli kodein kipulääkkeenä ei tälle potilaalle sovi. Farmakogenomiikka on tosiaan se on tieteen ala, joka tutkii perinnöllisten tekijöiden merkitystä lääkeaineiden aineenvaihdunnassa ja vaikutuksessa elimistössä. Jos puhutaan metabolianopeudesta eli aineenvaihdunta-nopeudesta, niin farmakogenomiikan pohjalta voidaan tietyissä geeneissä luokitella potilaat eri ryhmiin. Aika tyypillistä on luokitella 4 ryhmään, että on ultranopea metaboloija, normaali metaboloija, tämmöinen intermediate eli hidastunut metaboloija ja poor eli hidas metaboloija. Ja yleensä normaali metaboloija on ne, jotka siinä aikaisemmassa kalvossa on vihreitä, jotka saa normaalilla lääkeoppaan annoksella normaalin lääkevasteen. Jos on tämmöinen ultranopea metaboloija, se lääke poistuu huomattavasti nopeammin ja välttämättä lääkkeen tehoa ei tule. Ja sitten joskus potilas on hidas metaboloija, se lääke rupeaa kumuloitumaan potilaassa, se ei poistu samaa tahtia, kun sitä uutta pilleriä syödään sisään, jolloin tulee myrkytyspitoisuuksia lääkkeestä. Maailmalla on toiminut jo 10 vuotta tämmöinen konsortti, joku CPIC, joka laatii kansainvälisesti käypähoitosuosituksia farmakogenomiikkaan. Ja nämä eri metabolianopeut aika lailla perustuu näihin CPIC-suosituksiin. No, meillä uusissa lääkkeissä saattaa tulla jo semmoisia annosohjeita, missä farmakogenomiikkaa ei voi enää välttää. Ja tämä on hyvä esimerkki. Muutama vuosi sitten tullut lääke Serdelka, eliglustaatti, hyvin harvinaiseen tautiin kylläkin, mutta siinä on amerikkalaisen farmakafennikan annosohje, missä todetaan suoraan, että jos potilas on CYP2D6 EM tai IM, eli extensive tai intermediate, niin silloin hän saa ottaa 2 tablettia päivässä. Jos hän on hidas, niin hän saa ottaa vain 1 tabletin päivässä. Eli tätä lääkettä ei enää voida annostella, jollei tiedetä potilaan CYP2D6 metabolianopeutta. Se niin kuin tavallaan pakottaa tekemään tämän geenitestin. No, tämä säännöt on muuttunut niin, että nämä koskee vain uusia lääkkeitä. Mutta meillä on semmoinen vanha lääke kuin kodeiini, jota käydään kipulääkkeenä ja yskänlääkkeenä. Kauppanimi vaikka Panakot on hyvin tuttu monelle. Niin tänä päivänä, jos se tuotaisiin markkinoille, niin siinäkin pitäisi olla tämmöinen annossuositus, jossa olisi eri metabolianopeuksille eri annossuositus ja varoitukset. Mutta koska se on niin vanha lääke ja säännöt kun muuttuu, ne ei koske vanhoja lääkkeitä, niin Panakodilla on tämä ongelma ilman, että sitä asiaa tunnistetaan. CYP2D6 on hyvin tärkeä kodeini. Sitten käydään esimerkiksi tarkemmin läpi, vaikka tässä ei ole tarkoitus reaktioyhteyttä enemmän esittää. Kodeiini on niin sanottu aihiolääke, joka sinällään ei ole kovin tehokas kipu- tai yskänlääke, vaan sen vaikutus perustuu morfiiniin. Eli se muuttuu tämän CYP2D6-ensyymin kautta morfiiniksi. Ja normaali metaboloijalla se on noin 10% kodeinista menee morfiiniksi,
ja muu menee näitä muita reittejä tehottomaksi ainevalmistuotteeksi. Nyt kun tämä CYP2D6 aktiivisuus vaihtelee, niin ultranopea metaboloija saattaakin tehdä siitä 50% morfiinia. Eli tänne tulee huomattavasti suurempi morfiinipitoisuus. Ja sitten taas vastaavasti hidas metaboloija niin saa siitä ehkä vain 2% morfiinia, koska nämä muut metabolianeet tehtiin viedä sen lääkeaineen pois. Jokainen ymmärtää, että pitoisuus on merkittävä ero. Tämä lääke herätti suurta huomiota 2007, kun 3 lapsipotilaalla todettiin valitettavasti tämmöinen kuolemantapaus 2 viikon iällä. Se liittyy tilanteeseen, jossa äiti oli saanut synnytyksen jälkeen kipulääkkeeksi kodeiinia, ja äiti oli ollut tämmöinen ultranopea metaboloija, joka teki siitä hyvin tehokkaasti morfiinia. Morfiini liittyy äidinmaitoon ja sitä kautta lapseen. Ja kuten tiedetään, lapsen maksa ei toimi 3 kuukauteen kovinkaan hyvin, eli se ei metaboloidu tai poista morfiinia. Se morfiini kumuloitui siihen lapseen, eli kerääntyi 2 viikon aikana, ja 2 viikon päästä suunnilleen se lapsi kuoli hengityslamaan morfiinin takia. Ja se johti tämän kodeiinin varoitusten lisäämiseen kaikkiin lääkeoppaisiin, ja nykyään kodeinissa on tämän tyyppiset ohjeet. Kodeinia ei tule käyttää lainkaan alle 12-vuotiailla lapsilla, eikä tule käyttää alle 18-vuotiaille, joille on tehty ylähengitystietoimenpide, eli joku kitanisan poisto tai nielurisan poisto, koska se altistaa hengityslamalle myöskin. Ja sitten ei tule käyttää potilaille, joiden tiedetään olevan CYP2D6 ultranopeita metaboloijia. Eli nämä varoitukset on olemassa, mutta silti käytännössä meillä ei vielä testata tätä CYP2D6 potilaita, vaan kodeinia määrätään aika lailla kaikille ilman testaamista. Ihan hiljattain Donald Trump julisti Amerikkaan hätätilan tämän kodeini- ja opiaationgelman takia. Siellä huumeriippuvuus on valtavasti lisääntynyt, ja sekin on lähtenyt käyntiin just tramadolin ja kodeinin kipulääkekäytöstä. Ja nyt on osoitettu, että se riski joutua koukkuun kodeiniin on suurentunut CYP2D6 ultranopeilla metaboloilla, koska niillä se kodeinin muuttuminen morfiiniksi on tehokasta, ja silloin se morfiinihuumausvaikutus tulee niillä helpommin. Me ollaan tehty sitten Apomixilla tietokantaa, jossa on pyritty hyvin helpoksi tekemään tämä näiden farmakogenomiikan käyttö potilastyössä. Siellä on liikennevalologiikka eri lääkkeissä, mikä on se kliininen merkitys. Ja lähinnä kiitän huomioon tähän keltaiseen ja punaiseen, eli punainen on semmoinen, jossa lääkkeen käytössä täällä geenitesti olisi tehtävä ennen kuin sitä lääkettä voidaan turvallisesti käyttää. Ja se on semmoinen, missä suositellaan myöskin geenitestin tuloksen katsomista, varsinkin jos se ei ole olemassa. Ja me ollaan sitten Kelan lääketilastoista katsottu näitä CYP2D6-lääkkeitä. Siis 2D6 on entsyymi, mitä kautta menee hyvin suuri joukko eri lääkeaineita. Ja tässä on nyt Kelan lääketilasto potilasmääriä, jotka saa näitä lääkkeitä. Ja siinä on värikoodattu niitä, joissa periaatteessa pitäisi tehdä geenitesti. Eitä kodeiini. Suomessa käytetään 300 000 potilasta, jos käyttää kodeiinia vuosittain. Metoprololi on beta-salpaa, jossa on myöskin tämmöistä merkittävää vaihtelua. Sitten siellä on vähän vähemmän käytettyjä lääkkeitä, näitä psyykelääkkeitä, risperidoni, amitriptyyni ja roxepiini. Mutta kuitenkin puhutaan valtavan suuresta potilasmäärästä. Jos muistaa, että CYP2D6 noin 10% potilaista, heillä se vaste kodeiinille on epätyypillinen, niin silloin noin 28 000 potilasta Suomessa on saanut kodeiinia tilanteessa, jossa välttämättä heille se ei sovellu. Ja testaamalla tämä testi olisi voinut näitä ongelmia merkittävästi välttää. No, näissä on CYP2D6 kautta menee suuri joukko lääkkeitä. Tässä on yksi esimerkki psykiatrian lääkearsenaalista, mitä psyykelääkkeitä on olemassa. Ja asia ei ole niin yksinkertainen, että kaikki ultranopeat ja hitaat toimii samalla tavalla, vaan se on lääkekohtainen asia, koska siihen vaikuttaa, että onko siellä vaihtoehtoisia aineita reittejä. Tässä on hyvä esimerkki, että desipramiini on ääriesimerkki, jossa on hyvin keskeistä CYP2D6, joka tarkoittaa, että siellä tämän lääkkeen poistumisnopeus vaihtelee hitaista nopeisiin, niin 10-kertainen ero. Sitten taas täällä toisessa joku bupropioni, niin siinä se ero on huomattavasti pienempi. Ja sen takia näissä tietokoneissa pitää olla lääkekohtaiset annosohjeet, miten tämä tietty
geenitutkimus vaikuttaa minkäkin lääkkeen annosteluun. No niin, me käsiteltiin SYP2D6, joka on tämä farmakogenomiikan ehkä kaikkein tärkein SYP-ensyymi. SYP-ensyymeitähän on kymmenittäin eri ensyymeitä, mutta onneksi niistä vain muutamaan liittyy merkittävää geneettistä vaihtelua, eli kaikkia ei tarvitse tutkia. Toiseksi tärkein SYP on SYP2C19. Ja se liittyy tämmöiseen lääkkeeseen kuin klopidogreeli, kauppanimenä myöskin Plavix tunnetaan hyvin. Ja Plavix eli klopidogreeli on samanlainen aihiolääke kuin tämä kodeiini. Eli se pilleri, mitä me otetaan, ei itse asiassa ole vaikuttavainen vielä, vaan se vaatii tämmöistä entsyymiä SYP2C19, joka muuttaa sen klopidogreelin vaikuttavaksi aineeksi. Klopidogreelia käytetään aivoinfarktin estoon tämmöisen TIA-kohtauksen jälkeen, eli tämmöisen lyhytkestoisen aivoverenkiertohäiriön jälkeen, tai pallolaajennuksen jälkeen kardiologiassa. Ja idea on se, että se estää verihiutaleiden liittymistä toisiinsa, sitä kautta estää veritulppia. No tietysti on aika ikävä asia, jos potilaalle että lääke ei tehoa. Hän luulee syömänsä tehokasta estolääkettä ja kuitenkaan lääke ei tehoa. Ja tilanne valitettavasti on se, että meillä noin 30% potilaista ei saa muutettua klopidogreelia vaikuttavaksi aineeksi, jolloin he syö lääkettä vähän niin kuin se olisi suolapilleri, luulee, että se auttaa, mutta ei autakaan. Ja tämän suositusten mukaan SYP2C19 genotyyppi olisi syytä selvittää klopidogreelipotilaista, koska meillä on olemassa vaihtoehtoinen lääke. Klopidogreelihan on hirveän hyvä lääke niille, joille tämä SYP2C19 toimii. Se on halpa, patenttisuoja on umpeutunut, se on alle 100 vuosikustannus, mutta ne, joille tämä lääke ei toimi, niin löytyy vaihtoehtoisia, kylläkin lähes 10 kertaa kalliimpia lääkkeitä. Mutta ainakin jos itselläni olisi sitten ollut iso aivoinfarkti ja saanut hemiplegian jälkeenpäin mulle kerrottiin, että mä olin tämmöinen SYP2C19 hidas metaboloija ja se lääke, mitä mulle oli määrätty, klopidogreeli, ei edes teoriassa mun infarktia ollut estämässä, niin olisin vähän ehkä kiukkunen, miksi ei sitä kerrottu ennen kuin tämä halvaus tuli. Ja sen takia näkisin niin kuin eettisenä asiana, että nämä kaikki tutkittaisiin. Meillähän on valtavan hyvä tämä aivoinfarktin liuotushoito. Meillä pääsee useammassa sairaalassa niin alle puolestuisi aivoinfarktin liuotukseen, mutta siinähän me hoidetaan jo tulipaloa, joka on syttynyt. Ja hyvällä ennaltaehkäisyhoidolla voidaan niitä tulipaloja merkittävästi vähentää. Ja niin kannattaisi panostaa siihen aikaisempaan vaiheeseen, eli tehokkaaseen ja hyvään estolääkitykseen. Nämä on vielä hyvin kalliita potilaita yhteiskunnalle, jos jää niin kuin vuodepotilaaksi jonnekin hoitokotiin, niin ne jokainen tietää kustannukset on valtavia vuodessa. Eli tämmöinen Plavix-potilaiden systemaattinen testaaminen olisi suotavaa kaikilla potilailla. No, klopidogreelista on olemassa Amerikassa jo FDA, eli tämä Amerikan lääkeviranomainen on vaatinut tämmöisen black box warningin, missä nimenomaan todetaan tämä sama asia, että SYP2C19 genotyypillä saattaa olla puutteita lääkkeen tehossa ja silloin suositellaan vaihtoehtoisia hoitovaihtoehtoja. Amerikka on siitä erikoinen maa, että siellä on hyvin juristivetoinen yhteiskunta ja siellä tämä on herkuinen aihe myöskin juristeille, kun ajattelee potilas saa infarktin. Juristi sanoo, että ota yhteyttä, katsotaan voimmeko tehdä jotakin ja se mitä juristi tekee, niin katsoo, että onko potilaalle katsottu SYP2C19, jos on Plavix-hoito. Jos ei ole, niin juristi lähtee syyttämään hoitovirheestä. Tämä on tapa saada niin kuin käypään hoitoon uutta asiaa. Tätähän me ei Suomessa toivota ja sen takia meillä on käypähoitosuosituksia. Valitettavasti vain farmakogenomiikasta ei käypähoitosuosituksia ole tehty ja sen takia tämä on vieläkin hyvin hatarasti otettu Suomessa käyttöön. SYP2C19 on myöskin lääke, joka menee useamman muunkin. Jota kautta metaboloituu moni muukin lääkeaine, ei ihan niin moni kuin tämä 2D6 kautta. Kuitenkin siellä on esitalopraami, sitalopraami ja muutamia mahahappolääkkeitä. Erityisesti sitalopraamin ja sen sisaraine esitalopraamin käyttö on Suomessa varsin yleistä. Ja siinä on todettu, että sekä nämä hitaat että ultranopeat SYP2C19 metaboloijat, niin heillä tämä sitalopraamin lääkkeen teho on ollut heikko. Ruotsissa tehty tutkimus todettiin, että kun tutkittiin kaikki ne potilaat, jotka sitalopraamin aikana ei saanut hyvää depressiotehoa ja joilla oli jouduttu lääkevaihtoihin, niin jälkeenpäin niillä potilailla suurin osa oli näitä SYP2C19 hitaita tai nopeita. Ja normaali metabolianopeuden potilaat sai sitalopraamista hyvän tehon.
Eli tässäkin, jos depressiolääke ei tunnu tehoavan, niin farmakogenominen testi usein kertoo sen syyn. Tässä on samanlainen kuva psykiatrian lääkkeistä 2C19, kun näytettiin 2D6. Ja siinä näkyy tämä myöskin eri lääkeaineiden hiukan erilainen merkitys, miten tässä 2C19 vaikuttaa. No sitten farmakogenomiikan testipaketti. Tämä on aika hyvä asia paketoida yhteen testiin, koska näitä geenejä, mitä voisi eri lääkkeissä mitata, on aika monia. Ja lääkärin on ihan mahdoton muistaa, että minkä lääkkeen kohdalla mitä ryppiä pitää testata. Ja sitten kun tämä on kertainvestointi turvallisen lääkehoitoon, tämä on geenitieto, joka ei loppujen aikana muutu. Silloin kun kerran lähdetään sitä tutkimaan, niin kannattaa samalla tutkia kaikki se oleinen, mitä tiedetään farmakogenomiikasta. Meillä on Suomessa 2 eri tutkimusta olemassa, ne on hyvin samantyyppisiä. B-Pharma-D on ensin tämä, mikä tuli ensin, jossa on nämä 11 geeniä, ja sitten on tämmöinen B-Pharma-D-laaja, jossa on muutamia geenejä lisää. Mutta melkein kumpi tahansa testi niin kattaa nämä kaikkein keskeisimmät farmakogeneettiset geenit. Ja idea on se, että parhaimmillaan nämä testit pitäisi tehdä ennen lääkehoidon aloittamista, kun silloin se komplikaatio voidaan välttää. Jos se tehdään niin päin, että potilas on saanut jo vaikka ensin jonkun kolesterolilääkkeen ja siitä kovat lihaskivut ja ajautuu sitten sairaanhoitoon sen takia, niin vaikka jälkeenpäin tutkittaisiin, että sillä potilaalla löytyy se geeni, joka altistaa lihaskivuille, niin sillä ei ole enää juurikaan vaikuttavuutta tähän terveydenhuoltoon, koska se potilas ei kuitenkaan sitä simvastatiinia enää tule loppuikänä saamaan, on se geenitesti tehty tai ei. Mutta jos se tehdään ennen, kun simvastatiini aloitetaan, ja voidaan silloin jo todeta, että tälle potilaalle simvastatin ei sovi, laitapa fluvastatin tai rosuvastatiinin, niin silloin me vältetään näitä turhia lihaskipusairaanhoitokäyntejä. Ihan esimerkkinä. Näitä voidaan ottaa useita. No sitten kun tämä geenipaneeli on tehty, niin tässä on lääkeaineiden lista, mihin kaikkiin lääkeaineisiin saadaan lisätietoa. Voidaan tavallaan yksilöllistää näiden lääkkeiden annostelua potilaskohtaisesti. Siinä on paljon tuttuja lääkeaineita. Tässä on vielä nostettu nämä muutama, mistä on jo puhuttu, niin esille. Eli nämä depressiolääkkeet, sitalopraami ja esitalopraami, kodeiini, kipulääkkeenä, simvastatiini on näitä keskeisimpiä. Sitten ollaan tehty Turun tiedekunnan opiskelijoille 2 vuonna tämmöinen niin sanottu kandipilotti, eli lääketieteen kandidaatit saivat farmakologian kurssin aikana mahdollisuuden testata itseltään tämän farmakogenomisen paneelin. 150 opiskelijan kurssista noin 120 tämän halusi tehdä, ja siitä sitten tehtiin pientä statistiikkaa, miten nämä jakautuu. Ja tämä menee ihan sen mukaan, miten Suomessa tiedettiinkin näitä frekvenssejä on, että tämä 2D6, niin se noin 90% on niitä, joille lääkkeet toimii normaalisti sen farmakafennikan ohjeen mukaan. Sitten näitä hitaita oli meidän aineistossa kandeissa oli melkein 2%, koko Suomessa tieto on noin 1%. Sitten taas meillä oli näitä punaisia, eli ultranopeita oli nyt meillä vain 5,3, koko Suomessa on 8%, mutta hyvin lähellä totuutta. Sitten tämä SYP2C19, siinä meni hyvin samaan, että näitä hitaita tai osittain hidastuneita on noin 30%, eli ne on niitä, joille tämä klopidogreeni muun muassa ei toimi lääkkeen. Sitten kun katsottiin semmoinen tieto, että kun tämä 11 geeniä oli tutkittu, että kuinka monella löytyy vähintään yksi lääkeaine, jossa sillä kandidaatin profiilissa on punaista, niin yli puolella on joku lääkeaine, jossa tämä selkeästi varoittaa, että lääkettä ei tulisi käyttää tai annosta pitää merkittävästi muuttaa. Jos haettiin niitä, joilla on punainen tai keltainen, eli vielä sillä on merkitystä lääkehoidossa, niin 96% on näitä. Eli käytännössä melkein jokaisella kansalaisella on joku semmoinen lääke, joka hänelle ei sovi farmakafennikan mukaan. Osa lääkkeistä tietysti on aika harvinaisia, niitä ei välttämättä koskaan tälle potilaalle määrättäisi, mutta kuitenkin kertoo tämän ongelman yleisyydestä. Toinen varsin hyvä asia tässä oli se, kun ne kandit sai sen samana päivänä 120 opiskelijaa profiilinsa, ne vertaista keskenään huomasivat, kuinka valtavia eroja heillä oli siinä pienessä populaatiossa. Se havainnollistaa hyvin, että kuinka tässä normaaliväestössä tämä lääkkeiden aineenvaihdunta ja lääkevaikutus on hyvin erilainen yksilöiden välillä. Me ollaan farmakogenomiikasta tehty tämmöinen tietokanta, joka on nimeltään GeneRx.
Ja se on tuolla Terveysportin lääketietokannoissa. Että jos se vielä teillä organisaatiossa ei ole käytössä, niin se kannattaa tilata käyttöön, koska teillä yhä enemmän tulee potilaita vastaanotolle, joilla on tämä paneeli tiedossa ja teidän pitää pystyä sitten tavallaan selvittämään, mitä se lääkityksessä vaikuttaa. Se on täällä muiden lääketietokantojen joukossa, että niin kuin teillä varmaan on lääkeyhteisvaikutukset monella käytössä, sitten on raskaus- ja imetysaikainen lääkehoito ja muita tietokantoja, niin tämä on yksi uusi tietokanta, samoilla tunnuksilla sitten pääsee kuin Terveysporttiin muutenkin. Ja siinä on esimerkki nyt valittu Panacodeita Codeini esimerkki, ja siinä jos on tuntematon genotyyppi, niin potilaalta ei ole tätä asiaa testattu, niin silloin tässä suositellaan geenitestiä. Ja sitten jos se testi on tehty, niin siinä on näiden eri metabolianopeusten suositukset. Eli niin kuin todettiin, niin tämä normaali, siinä se on valmisteyhteenvedon mukainen annostus ja erittäin hyvä kipulääke tälle potilasryhmälle. Jos on näitä ääripäitä, suurentunut metabolianopeus ei saa käyttää ollenkaan, ja sitten tämä hidastunut metabolianopeus, niin turha käyttää, koska kodeinista ei tule kivunlievitystä. Eli tämä tieto on olemassa, mitä ei tarvitse muistaa. No sitten tässä on tuo ralliauton kuva vuosien takaa, missä ralliauton ovessa on veriryhmä. Miten tämä liittyy farmakogenomiikkaan? Tämä liittyy aika monellakin tavalla. Ensinnäkin voin sanoa, että veriryhmien keksiminen oli aikanaan merkittävä mullistus, joka paransi verensiirtojen tehoa. Ja kun ruvettiin antaa veriryhmän mukaista verta, niin se oli ensimmäinen personoitu lääkehoito, koska siinä annettiin tietty hoito potilaan genotyypin mukaan. Ja nyt ollaan tablettihoidossa vähän saman asian kynnyksellä, että niin kuin nyt me ihmetetään todella paljon sitä tilannetta, että verta annettaisiin ilman veriryhmiä, niin kuin vielä annettiin 1900-luvun alkupuolella. Niin muutaman 10 vuoden päästä tullaan ihmettelemään, että miten vielä 2017 annettiin kaikille potilaille sama annos, vaikka hyvin tiedettiin, että metabolinopeudet on valtavat suuret potilaiden välillä ja testi oli olemassa. Toinen asia tähän liittyen on tämä tiedon luottamuksellisuus. Lääketieteen tieto on juridisesti jo just arkaluontoista tietoa ja muistaa arkaluontoisen tiedon henkilörekisterin. Myöskin veriryhmä on arkaluontoinen tieto. Arkaluontoinen tieto on eri asia kuin salassa pidettävä tieto. On paljon sellaista arkaluontoista tietoa, joka on erittäin hyödyllistä, että kaikki hoitohenkilökunta sen tietää. Farmakogenominen paneeli on samantyyppinen kuin veriryhmä. Tässä tämä Pentti Airikkala kertoo maailmalle urheiluutisten välityksellä, että hän on O+. Sen nähnyt miljoonat ihmiset maailmassa. Siitä ei ole mitään vahinkoa Airikkalalle. Idea on se, että jos ajaa kolarin ja joutuu sitten akuuttihoitoon, niin häntä voidaan hoitaa tehokkaammin ja turvallisemmin, kun tämä tieto on olemassa. Ja ihan sama farmakogenomiikka tulee olemaan. Se on potilaan etu, että se on aina tiedossa. No se on monimutkaisempi kuin veriryhmä. Sitä ei voida laittaa yhdelle kortille. Ja sitä varten meillä on kehitetty tämmöinen sovellus kuin Lääkkeeni, jossa on normaali Suomen lääkevalikoima haettavissa, mutta sen voi myöskin liittää sitten tämmöiseen geenitaltioon. Eli kun potilaalle on kerran tehty tämä farmakogenominen testi, sen tiedon voi ladata kännykkään, ladata sovelluksen kännykkään, jolla pääsee aina katsomaan sen oman farmakogenomisen profiilin. Voi naputtaa minkä tahansa lääkkeen kauppanimen ja se sovellus kertoo, että miten tälle potilaalle tämä lääke sopii. Ja tämä on myöskin hyödyllinen silloin, jos mennään lääkärin vastaanotolle ja lääkäri ei tunne asiaa, niin potilas voi näyttää kännykästä, että mulla on tämmöinen testi tehty ja tämän mukaan niin mulle kodeinia, vaikka ei saa määrätä. Ja sen takia, koska tämä potilaan voimaannuttaminen, empowerment on nyt tämmöinen trendi, joka tulee yleistymään, niin on ihan oikein, että potilaalle käytetään pääsy tämmöiseen tietoon, mistä hänellä ei ole tosiaan mitään vahinkoa. Sitten tämä tulee vähitellen myöskin tietojärjestelmiin. Suomessa Tieto Oyj on ensimmäisenä toteuttanut tämän uuteen LifeCare-lääkitykseen, ja tämä on taas, jotta lääkäreille tämä asia olisi helpompaa. Eli tämä on LifeCarein käyttöliittymästä kuva, kun määrätään lääkettä. Siinä on valittu allopurinol lääkkeeksi, ja siihen tulee sitten punainen geenisymboli ja liikennevalologiikan mukaan, että siellä on nyt lääke, jossa geenitesti voisi olla paikallaan, ja kertoo, mitä se geenitesti on, ja kenelle se tulisi tehdä. Ja sitten jos geenitesti on tehty, niin se antaa jommankumman vaihtoehdon tässä fenotyypistä. Vihreätä lääkettä voi antaa, tai punaista ei saa antaa. Tämä on sillä Suomessa harvinainen esimerkki, että Suomessa tätä geeniä juurikaan ei ole, että liittyy lähinnä kiinalaiseen ja japanaiseen väestöön tämä riski.
Jos nyt ajatellaan farmakogenomiikan käyttöönottoa, niin siinä on ehkä se keskeinen viesti, se on tätä päivää, se on laadukasta lääkehoitoa, se ei ole enää tulevaisuutta, hinnat on pudonnut jo paljon, tulee vielä jonkun verran putoamaankin. Ensimmäinen asia, että farmakogenetiikan tietokannan käyttöoikeus terveyspoliisista olisi hyvä olla kaikkien lääkäreiden käytössä, koska muuten tätä asiaa ei osaa hoitaa oikein. Tutkimusnimike B-Pharma-D tai B-Pharma-D laaja, se on useimmissa laboratorioissa valikoimissa, jolle jo niin kannattaa pyytää se sinne. Se on normaali laskevaverinäyte, velikoe, normaali laboratoriopyyntö. Vaikka Pegasoksesta tai Efficassa, niin teette labrapyynnön, haette tämän tutkimuksen nimen ja potilas käy laboratoriossa velikokeilla. Tulos tulee viikon 2 sisällä labravastauksena sekä myöskin potilaalle siihen kännykkään tekstiviesti. Ja sitten pitää sopia ne kliiniset käyttöalueet ja tilanteet, jolloin sitä pitäisi käyttää. Ja kun nyt liikkeen lähdetään, niin ainakin ne, joissa jo lääkeoppaassa on selvät määräykset aiheesta, niin pitäisi ottaa käyttöön. Niin kodeinissa tulisi aina aloituksen yhteydessä katsoa tämä geenitesti. Klopidogrelissa aloituksen yhteydessä. Ja sitten on tämmöinen lääke kuin risperidon, joka on tavallisin vanhusten rauhoittava lääke osastohoidossa. Sen ylläpitoannoksen hakemisessa on suurta hyötyä siitä, että me tiedetään genotyyppi, jolloin päästään arvaamaan se potilaan oikea annos paremmin kuin aiemmin. Ja sillä voidaan lyhentää jopa viikkoja sen potilaan hoitoaikaa. Hoitopäivän hinta Suomessa on noin 250 €, suunnilleen sama kuin tämän testin hinta. Eli säästämällä 1 hoitopäivä tulee maksettua tämän testin hinta pois. Ja testihän on loppuiän potilaalle hyödyllinen. Ja sitten 3. on nämä potilaat, joilla on toistuvia lääkeongelmia. Niissä useimmiten on taustalla joku näistä geneettistä asioista, sen takia tämä normaali farmakafennikan annossuositus ei toimi. Kiitoksia mielenkiinnosta.